No niin, hyvää iltaa kaikki katsojat. Niin tää on ensimmäinen spesiaalivideo. Kato, koska me tehdään niitä kaikkea semmosia videoita, semmosia kato, niinku just nimmossakin, missä Jumavins tekee, niinku esim. Kauhutalo ja kaikkea. Niin tässä aika, nyt kun on ilta, niin mun kaverit ei oo tänne päässyt, kun ne on jossain ostamassa tarvikkeita tähän meidän juttuun illalla 12. Niin ja sitten kun ne mun kaverit tulee, niin mä voisin esitellä ne, mutta kun ne ei tule niin tänään vielä enää, niin tulee joku toinen päivä, mutta sitten ainakin videossa näette sitten. Tulee kaikkea erilaisia ja älkää sitten ihmetelkö, jos me lopetetaan, mutta me ei lopeteta ikinä, paitsi ehkä silloin, kun mulla on vähän isompia tai sitten ei, mutta älkää ihmetelkö, jos se tuu pitkä aikaa videoita, koska me ei olla päästy olemaan yhdessä, mutta sitten kyllä se toimii. Mut sitten eli tosiaan, niin saattaa tulla ehkä musiikkivideoitakin. Eli niinku Karjalan lippissä lippa kohti taivasta. Niin. Eli tää oli meidän ensimmäinen spesiaali. Tykätkää ja tilatkaa. Mä sanon nyt, koska mä en jaksa sanoa niissä videoissa. Eli tykätkää ja tilatkaa. Ja paina sitä peukun merkkiä. Tai kommentoi, jos mitä videoita haluatte nähdä vai jotain semmoista. Jep. Moikka!